5, 4, 3, 2, 1. Aja! Oikein loiva, 100 suoraksi. Oikein loiva yli nypyn, jatkuu nypyltä vasen loiva 7. Vasen eri pitkä kirraa, jatkuu oikein eri pitkä 5. Vasen loiva 3. Oikein loiva, heti vasen eri miinus 7. Oikein eri miinus pitkä 3. Nyppy täys 3 ja vasen helppo 100. Oikein loiva, heti vasen eri 100. Ja huomio, oikein eri yli nypyn keventää, jatkuu vasen helppo yli nypyn. Jatkuu oikein helppo, jatkuu vasen eri pitkä 7. Oikein loiva yli nypyn 5. Oikein loiva 7. Oikein eri 7 ylös. Vasen helppo 5 ylös. Oikein loiva pitkä 7. Oikein loiva yli 5. Vasen helppo yli nypyn 150. Ja sitten ihan nostamatta mennään. Nypyltä oikein täys miinus 232, uskoo! Päässä risteys oikein, nopee, pyöree, jatkuu vasen eri miinus 5 ylös. Nyppy oikein laita, heti vasen eri 5. Oikein eri miinus keventää, jatkuu nypyltä vasen helppo pitkä. Oikein loiva yli nypyn 5. Oikein helppo 100. Oikein helppo pitkä yli 5. Vasen eri pitkä lopussa yli 100. Nypyltä risteys oikein helppo 3. Ja oikein helppo pitkä 3. Vasen helppo yli, jatkuu nyppy täys 100. Oikein eri pitkä 7. Vasen helppo kirraa 100. Oikein eri kirraa 7 suoraksi. Vasen helppo 7. Vasen helppo yli nypyn 150 suoraksi. Vasen helppo ylös, jatkuu oikein helppo, pirun pitkä 7. Oikein loiva 7. Oikein täysmiinus 100. Vasen helppo pitkä 5. Vasen loiva 7. Uudestaan vasen loiva 7. Ja päässä oikein nopee 7. Vasen nopee pyöree 5. Nyppy täys 250. Oikein helppo, jatkuu vasen loiva 100. Vasen helppo yli 100. Oikein vasen eri, jatkuu oikein helppo 7.
Oikea loiva, jatkuu vasen helppo yli. Heti oikea loiva 100. Oikea eri 7. Vasen täys miinus 100 ylös. Nypyltä vasen helppo 5. Ja oikea hidas 3. Nypyltä vasen loiva pitkä 100 suoraksi. Nyppy oikea laita täys 5 ja vasen helppo yli 3. Oikea loiva 7. Nyppy vasen laita täys 150. Vasen täys miinus 5. Oikea helppo, tarkka, jatkuu vasen eri 7 alas. Vasen helppo, älä 5. Oikea eri, pitkä yli, keventää, jatkuu oikea eri 3. Vasen eri miinus, pitkä alas, kirraa 100. Vasen helppo, jatkuu oikea helppo, pitkä yli. Jatkuu vasen helppo, keventää yli 3. Oikea loiva 3. Vasen eri 3. Oikea eri 100. Oikea loiva, heti nypyltä vasen helppo 200. Oikea eri pitkä 150. Nyppy täys 5 ja vasen helppo 5 suoraksi. Nyppy oikein laita täys 5 suoraksi. Nyppy täys 3 ja vasen loiva 100. Oikea loiva jatkuu vasen helppo 7. Nypyltä vasen täys miinus 250 suoraksi. Oikein täys miinus 100. Vasen helppo yli 5. Vasen eri yli nypyn, jatkuu oikein eri 3. Vasen loiva 3 ylös. Oikea loiva yli, jatkuu vasen loiva ylös 3. Nypyltä oikea loiva 5. Nypyltä vasen loiva alas 250 suoraksi raaka. Päässä alhaalla oikein täys miinus 7. Ja sit tulee vasen nopee, jatkuu oikein eri. Jatkuu nyppy. Heti oikein eri miinus 5. Vasen helppo yli 7. Ja maalissa ja vasen eri 100.